Viereistä minä kyllä tarkoitin. Tällähän tuntuu olevan hyvä tarjoilu. Sipuliviina! Kyllä on kirkas vetinen järvi, kuule täällä. Mikä kesä kastelee sen raivotka kuivaa? Tuossa. Kuulehan Sepe. Ei ihmisen aina pitä syödä, kun on nälkä. Ei aina pidä nukkua, kun väsyttää. Täytyy kärsiä kans. Tänä yönä minä istuin sateessa. Ai perhana, kun uutera on. Oikein vilulla karauttelee. Siihen tautiin löytyy aina lääkkeet. Otetaan tuosta konjakkijumpsana ja päälle kahvia. Joo. Sitten voidaankin ruveta pikkuhiljaa syömään taas lammasta. Päissään kuin apinat. Selvä tapaus. Tuolla se kotia. No, kellekään mä nyt tiedän. Paremmin olisi voinut sattua. Eipä ojennut tänä iltana musketin piippu hirsiseinän räppänästä. Pakkanen ja vene. Ja vene vuotaa. Ja mies ei osaa ammu, saatana! Tää pyssy tänne! Ja nyt juosta! Enkä Vietnamiin ampumaan! Sä meinaat, että minun on se nyljettävä. No ei. Kato, nyt tehdään ulkomongolilainen rosvonpaisti. Rosvonpaisti? Helvetin hyvä nimi ainakin. Paukut, ne on tässä. Lähti koneet käyntiin.
Mitäs tuo? Rosmariinia ja basilikaa. Aha. Tää on se ulkomongolialainen mauste. Oi perhona, hyvä ajo. Homma valmis. No. Mensch, nicht wie weg. Mit diesen Waldfieben wollen wir nichts zu tun haben. Okay. Ein richtiger Kannibal. Ei ollut tarkoitus, kun se oli Anteeksi. Mistä käy? Se jäi.